Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostory-videon pariin. Multa kysytään aina säännöllisin väliajoin, että mitä mulle kuuluu, miten työrintamalle kuuluu, aionko lentää jatkossa, olenko lopettanut lentämisen, olenko työllistynyt, mitä on tapahtunut. Niin käydään tällä videolla läpi, että minkälaisia muutoksia täällä taustalla on tapahtunut tähän mennessä. Mennään asiaan. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uudelleen. Ready? Let's go, mennään. Take off. Eli niin kuin moni kanavan seuraaja tietää, niin noin 5 viikkoa sitten, 21. päivä huhtikuuta 2020, Cityjet Oy meni konkurssiin ja siinä sivussa minä ja lukuiset kollegani joutui työttömäksi. Ja tilanne on nyt luonnollisesti se, että lentoyhtiöbisneksessä on todella iso taantuma, lama menossa ja liikennettä ei juurikaan ole. Pikkuhiljaa toki positiivisia merkkejä on, että eri lentoyhtiöt alkaa lentämään, mutta kysymykseen, mitä multa kysytään tosi usein, että aionko vielä lentää jatkossa ja niin päin pois, niin mä suhtaudun asiaan tällä hetkellä siten, että asia ei ole minun omissa käsissäni. Mulla on omat kelpuutukset ja kaikki voimassa, mutta tosi hankala hakea niitä työpaikkoja, mitä ei ole olemassakaan. Tällä hetkellä on tuhansia työttömiä lentäjiä, joten en hae tällä hetkellä juuri tällä minuutilla aktiivisesti lentotöitä. Sitten kun markkina kehittyy, niin sitten luonnollisesti katso, mikä tilanne on. Eli en lennä tällä hetkellä ja tulevaisuudesta ei koskaan voi tietää. On kuitenkin positiivinen, että jossakin vaiheessa löydän itseni vielä matkustajan lentokoneen ohjaamosta. Mutta tällä hetkellä mitä täällä kulissien takana on tapahtunut, on äärimmäisen mielenkiintoista, ja siitä haluan nyt muutaman sanasen sanoa. Eli silloin huhti-toukokuun vaihteessa, niin mä tsemppasin tosi paljon, tein CV:tä, ja mitä ei ole tarvinnut 10 vuoteen tehdä. Päivitin CV:n, hakukirjeet, ja aloin hakemaan sitten ihan tuolta niin kuin vapaalta markkinoilta työtehtäviä, töitä, mitkä kiinnostaa mua ja mitä mä koin, että voin hakea ja olen pätevä niihin, mutta niin kuin kaikki tietää, niin tällä hetkellä työttömien määrä kasvaa ja kasvaa ja kasvaa, niin kilpailu tämmöisistä paikoista on äärimmäisen kovaa. Hyvin tyypillistä niistä paikoista, mitä mä hain, niin tuli vastauksia, että kiitos ei kiitos ja hakijoita oli semmoinen 200-300 yhtä työtehtävää kohden. Joten tuossa toukokuun puolivälin jälkeen niin aloin sitten aktiivisesti tekemään töitä tämän kesän projektiani varten ja mulla on ollut oma yritys, oma osakeyhtiö jo 2 vuotta ja se on keskittynyt sosiaalisen median vaikuttajamarkkinointiin, niin kuin varmasti olette tästä hyvin tietoisia. Niin kuin moni mun Instagram-seuraaja on jo 1 viikko sitten saanut tietää, niin olen kehittänyt tämmöisen uuden bisneksen. Tapio on the Move-brändi, niin siitä on juonnettu nyt tämmöinen hieno ja upea Tapio on the Boat-brändi. Eli 1.6.2020. alan tarjoamaan veneilypalveluja Helsingissä. Mun vene on Flipper 640DC, tämmönen day cruiseri. Kyytiin mahtuu 6 asiakasta. Ja tarjoan taksivenepalveluita, eli erinkokoisia ryhmiä. Kuskaa hyvin mielelläni Helsingistä lähisaariin, Suomenlinnaa, Lonnaa, Vallisaari, Pihlajasaari, minne ikinä haluttekaan, niin sinne matka käy. Plus sitten tämmösiä 1,5 tunnista ja siitä pidempiä päiväristeilyjä, piknikristeilyitä, kaveriporukoille, hääpareille. Nettisivut löytyy kuvauksesta www.tapioontheboat.fi. Käykää tsekkaamassa ihmeessä. Ja mielellään myöskin näiden veneilyiden ohessa voidaan puhua paljon ilmailusta, jos se asiakaskuntaa kiinnostaa. Eli koin, että yrittäjyys on se paras vaihtoehto tällä hetkellä tälle kesäkaudelle 2020 työllistää itseni. Mä oon semmoinen persoona, että mä en jaksa hirveän pitkään istua käsieni päälle ja odottaa sitä, että jotkut muut tekee päätöksiä mun puolesta ja se vaikuttaa mun sitten elämään ja työllistymiseen ja niin. Yksi syy, minkä takia aikanaan opettelin saksan kielen, että parannan mahdollisuuksia päästä lentotöihin myöskin ulkomailla. Nyt tässä ollaan tuoreena yrittäjänä ja toivottavasti tulee hyvä kesä niin sään puitteissa kuin bisneksenkin puitteissa. Mutta tämä bisnesideahan ei ole täysin tuulesta temmattua siinä mielessä, koska mä oon jo useamman vuoden Helsingissä veneillyt. Ilmailussa ja veneilyssä on todella paljon samankaltaisuuksia. Esimerkiksi navigointi on lähestulkoon 1:1. Pieniä veneilyspesifiä juttuja pitää ottaa luonnollisesti huomioon.
mutta kaikki tosisuunnat, kompassisuunnat, eksymät, erannot, tuulikorjaukset, sorto, kaikki nämä on niin lähellä toisiaan, solmut, merimailit, että tämä on hyvin mielenkiintoista mulle opiskella ja kerrata navigoinnin perusteita, mutta nytten huomattavasti pienemmillä nopeuksilla ja erilaisessa ympäristössä. Tässä kevään aikana olen kouluttanut itseäni, olen käynyt etäopiskeluna rannikkolaivurikurssin teorioita ja nytten toukokuun lopussa niin kävin suorittamassa Traficomilla niin vuokraveneen kuljettajan kirjan. Eli pätevyydetkin on myöskin veneen kuljettamiseen kaupallisessa toiminnassa, tämmöisessä vuokravenetoiminnassa niin hallussa. Ja myöskin Instagramissa näitte kuvan minut Anne Nuken kimpussa, niin tämäkin liittyy siihen. EA1-kurssi on edellytys tälle veneilytoiminnalle, joten sekin on tuossa kevään aikana hoidettu. Moni myös on kysynyt, että jatkuuko videoiden teko, jatkuuko lentostorit. Mä oon tehnyt YouTube-videoita yli 5 vuotta ja lentäminen aiheena ja lentostorit videoiden aiheena tai videosarjana ei ole ollut se syy, minkä takia mä oon videoita alkanut aikanaan tekemään. Eli alkuperäinen syy on ollut vaan kiinnostus videotuotantoon, mun luovuuden käyttäminen, luoda jotain, tehdä videoita, mitä mä tykkään itse katsoa. Tää on ollut se juttu, mistä se on lähtenyt vuonna 2013. Eli videoiden tekeminen ei ole päättymässä mihinkään. Lentostoria tulee edelleen, niin kuin olette huomannut. Ja aiheita on todella, todella paljon. Mutta nytten tulee myöskin entistä enemmän videoita vähän muistakin elämän osa-alueelta. Erityisesti luonnollisesti nyt veneilystä. Olen tästä tosi innoissani. Veneily on hauskaa. Ilmailu on todella hauskaa, niin koen itseni hyvin onnekkaaksi, että on lukuisia asioita elämässäni, mistä on onnistunut tekemään mielenkiintoisen uran, ilmailu, videoiden tekeminen ja nytten vielä veneily ja yrittäjyys. Tästä on tullut mielenkiintoinen kesä, lentostorit jatkuu. Tämän videon aiheena oli tämmöinen tilannepäivitys, että mitä mulle kuuluu työrintamalla. Tässä on ne uutiset lyhykäisyydessään, laittakaa kommentteja. Varaukset venereissulle www.tapiontoboat.fi, linkki löytyy tuosta alhaalta, joko nettisivujen kautta tai sähköpostista. Instagram-seurantaan tapiontomove sekä Instagram-tili tapiontoboat. Tästä tulee aivan loistava juttu. Kiitos teille kaikille, ketkä seuraatte. Palataan taas asiaan. Moro!